apartment. On kyllä pelottaa. Molotoveja, niin ai ai ai. Ei, kato sorttia, kuka sä oot, Mexter. Joo, minähän katon. Tiedätkö mikä on sortti? Ootteko te nyt peilä? Joo, mä tiedän, se on tämä. Aikaan kurkka. Kauppa saa yks. Kauppa. Onko se ehkä ärsyttävintä se, kun muut autot on sovi? Onko tää se motisies? Tää on just se. Laita se orginaali ilmaiseksi kakkonen. Se on hyvä. Löytyy, ai se ihan niinku, ai se musiikki. Niin. Pistä epic intro musiikki ja sitten ota semmonen missä on violli tausta. Mä en jaksa. Hakuun epic intro musiikki. En mä nyt voi kuunnella. Laita sää soimaan. Oot, mä laitan kohta. Vittu, tuolla aitolla autosopperilla voi osata ampua. Juu, se on junien välissä. Te ootte kyllä ihan... Vai täällä! No niin, Juhana sai jotain aikaa. Tuossa smoke, saiks? Nice! Mä en siis... Mikä vitu smoke? Tuo. En mä näe smokea. Mä en näe mitään. Mä en näe fireja, mä en näe smokea ja mä en näe granaatteja. Joku sanoo tänne nukee. Onko robopiiri? Vaan yks robopiiri. Mene peele yks. Minne tänne peele? Yks meni peele. En mä tiiä, se lähti. Robopiiri, parkour, tor, tor, star, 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 star. Mä löysin sielun toverin. Täällä on joku muukin, joka murisi. Toinen! Ah, vito, fuck meillä. Your friend. No, that's gay, dude. Oi! Tägät. Ei, stiilasi. Vihdoin mä saan. Et laita soimaan, ei kuule mitään. Ei, 2A, 3A. Me ollaan 2B. Tää on kappe. No me. Little too bad. Sä oot kyllä ihan jännä. Mä smoukka. Hapa hiljaa sinne. Pommi. Hapa hiljaa sinne. Mä ees kuule omia ajatuksia. Pommi tippu B, tulkaa tänne. No ne selässä. Täällä. Tuolla vitun piti se, mikä vittu onkaan. Meikö kattoo tätä? Täällä on kättä. Oi! Mikä? Se... Ihmää... Niin pitää... Eikö yks tulee? Käytyvästä nyt tulee nyt. Violetti ette eestäpäin. Tuoka. Onko se vielä ylimääräinen? Tässä on toinen, mikä kuuli. Tutututututut. Tulla peräällä. Toi, vika täällä. Onko se siellä? Ase meni sinne. Antakaa meikä vettää diikin. Jes, hyvä peli. Hyvä. 15. Nyt sitä privaa-ränkkiä. Jei. Mä en saanut vieläkään mun privaa-ränkkiä. Vielä yksi. Tämä ei saa ihan hullun dropissa. Mitä? Mulla on koko loppu ihan valkoinen. Alkoi olla kiittää.